Hei! Esittelen nyt täysin uudenlaisen muistosivun ja muistosivupalvelun. Tässä yhdistyy henkilön muistosivu, hautajaisten ja muistotilaisuuden kutsu, vieraskirja ja tähän voi liittää myös ja luoda oman tarinan. Tämä on helppo käyttää, se on todella edullinen. Näytän tässä miten se toimii. Mennään kohtaan muokkaa. Tähän lisätään henkilön tiedot. Tähän voidaan lisätä kuvia, videoita, tarinaa ja kaikkein tärkein, voidaan lisätä tietoja muistotilaisuudesta, otsikko, missä se pidetään, osoite, kellonaika ja sitten teksti. Ja tähän voidaan valita myös ikoni. Tähän voidaan ladata myös ohjelma. Tähän lisätään puhelinnumerot, mihin halutaan lähettää kutsut. Sen jälkeen painetaan tallenna. Ja sivuilla näkyy kaunis muistosivu, henkilön muistotilaisuuden tai hautajaisten tiedot, missä on myös linkki, mitä painamalla voi löytää paikan päälle. Ja tästä voi ladata myös ohjelman. Todella helppo käyttää ja tällä tavoin saadaan kaikki muistot yhteen paikkaan koottuna. Palvelu on täysin digitaalinen, täysin suomalainen ja erittäin helppo käyttää ja todella edullinen. Kiitos.